Hei, Taikametsän Tomero, Mielikki Satatieto täällä. Terve taas. Minä olen pyytänyt lapsia kirjoittamaan sattumuksia Rapolan rinteiltä. Tuolla Sääksmäellä ihan lähellä Linnanvuorta on Rauhalan koulu, joka on yli 100 vuotta ollut siellä. Ja Rauhalan lapset, jos ketkä tietävät, mitä Rapolassa tapahtuu. Nimittäin Kiia esimerkiksi, Koskisen Kiia on kertoo näin. Olin kerran Rapolassa perheeni kanssa. Menimme syömään välipalaa sinne. Kun olimme syöneet, menimme leikkimään metsään. Äiti ja isi jäivät katsomaan maisemia. Kun leikimme, kuulimme oudon äänen. Katsoimme taakse. Siellä ei ollut mitään. Yhtäkkiä eteemme tuli puu. En usko, että iso puu kasvaisi sekunnissa. Sitten katsoimme taakse taas ja yllättäen sillä ei ollut ketään. Katsoimme takaisin eteen ja puu oli hävinnyt. Ihmettelimme ja päätimme mennä kertomaan vanhemmille. He eivät uskoneet tapahtumista, vaan nauroivat meille. Ja meitäkö se ärsytti, se että aikuiset eivät uskoneet. Mutta jatkoimme leikkimistä. Kun menimme takaisin kotiin, kirjoitin päiväkirjaani, mitä oli tapahtunut. Minusta tuntui ihan siltä, että se oli metsän neito. Näitä juttuja on varmasti monessa päiväkirjassa. No, Pinja Makkonen on kirjoittanut metsähaltioista näin. Lauantai-iltana menin kavereiden kanssa metsään laskemaan pulkalla. Matkalla kuului omituisia ääniä. Ei välitetty niistä äänistä vielä silloin. Pääsimme pidemmälle metsään. Äänet alkoivat koventua ja koventua. Sanoin, mennään vaan, ei se mitään ihmeellistä voi olla. Oltiin laskemassa, kunnes kaverini laski kaikkia meitä pidemmälle. Ja törmäsi kantoon, joka oli tosi ruma ja ryppyinen. Kanto kääntyi ja kannon toisella puolella oli kaunis metsänhaltija. No niillä metsänväellä taitaa olla juhliakin aina silloin tällöin. Virla Hallinmäki jo kertoo näin. Kello oli 12 yöllä. Oli tonttujen ja metsänneitojen juhla-aika. Kaikilla neidoilla oli kauniit leningit. Tontuilla oli kivat kokosiniset asut. Juhlissa tanssittiin, syötiin oikein makoisaa ruokaa ja lauleltiin kivoja seuralauluja. Yhtäkkiä kaikki kuulivat pelottavia ihmisen askelia. Kaikki hätääntyivät, mutta onneksi ne olivat vain ison Martti Jatulin askeleet. Juhlat voivat siis jatkua. Juhlat jatkuivat aamuun saakka. Ne varmaan jatkuvat tälläkin hetkellä. Ken sitä tietää? No metsänväen touhuja on kirjoittanut Tiina Anttila näin, että Peikko teki akalle jekkuja. Metsänneidot taas piiloutuivat. He leikkivät piilosta. Keijut taas leikkivät ilmahippaa. No tämähän oli helppoa näille metsänneidoille, kun ne kun kääntyvät, niin niistä tuli niitä rytökantoja ja risuja. Ja keijut nyt lenteli ilmassa tämän tästä. No, kauan sitten oli tonttuja kaikkialla, kuten Antilan Erik kertoo. Oli saunoissa, mutta ne tontut sai karkotettua saunasta heittämällä löylyä. Kun ne lähti pois, niin metsähaltijat suuttui tosi pahasti. Karkotti ihmiset metsästä ikiajoiksi. Ja jos ihminen astui jalallaankin metsään, he uhkasivat, että ukko ylijumala heittelisi salamoita joka puolelle kaupunkia. Ja niin tapahtuikin, koska joku tyhmä ihminen meni poimimaan marjoja ja hän tiesi siitä kiellosta ja kaupunki paloi poroksi. Syytä olla varuillaan. Tämän tarinan olivat siis Erik ja Miro Kivistö kirjoittaneet yhdessä. No sitten, kutosluokan pojat Joose Eerola, Eino Salenius ja Eeli Ampuja aloittivat yhdessä tarinan, jonka sitten Eeli viimeisteli. Vanha tonttu asusteli Rapolan kartanon vintissä. Hän hoiti kartanon ja navetan eläimiä. Myös piti paikat siistinä. Eräänä päivänä tonttu löysi rikki menneen moottoripyörän ja yritti korjata sitä, koska halusi tehdä isännän iloiseksi.
moottoripyörää oli vaikea korjata, mutta ihmeen kaupalla hän sai korjattua sen. Hän ajoi moottoripyörän takaisin paikkaan, mistä se oli otettu, mutta käynnistäessään hän huomasi, että moottori ei toiminut kunnolla, vaan piti todella pahaa äänekästä ääntä. Hän rupesi tutkimaan asiaa ja huomasi, että moottorissa oli lepakon pesä. Pesän huomattua hän sammutti moottorin. Tontulle tuli ongelma tämän takia, koska isäntä oli aikeissa lähteä kylälle ja hän oli jo laittamassa tavaroita. Tontulle tuli hirveä kiire ja rupesi siirtämään lepakon pesää harjulle. Kuitenkin häntä vastaan tuli susilauma, joka halusi syödä lepakon. Hän lähti juoksemaan vanhaan rapolan suojapaikkaan, josta hän löysi lepakon kokoisen kolon ja äkkiä piilotti pesän. Ja niin pääsi isäntä jatkamaan matkaansa. No, Hertta on nähnyt, Hertta Ollila, menninkäisiä. Kaukana muurahaiskeossa asui menninkäisiä. Ja kun ihmiset tulivat menninkäisten luo, ne pelästyivät. Tai kun ihmiset tulevat, menninkäiset hätääntyvät. Mutta heitä ei näe, koska heidän selässään on puun kuvioita. Kukapa meistä on ehkä nähnyt menninkäisen? No, sudet tuossa jo mainittiinkin. Ja ennen aikaa sudet oli aikamoinen ongelma tälläkin seuduilla. Rapolassa on vieläkin olemassa semmoinen suden kuoppa, johon niitä pyydystettiin. Kerkko Raikama on kertonut näin. Olipa kerran eräs kyläläinen, jonka nimi oli Pekka. Pekka meni metsästämään ruokaa, mutta sitten hän kuuli jättiläisen tassuttelevan häntä kohti. Ja hän meni puun taakse piiloon. Ja jättiläisen tassuteltua ohi, hän jatkoi metsästämistä ja sai saaliksi suden. Kotona Pekka ja hänen perheensä teurasti suden ja sitten söivät sen lihan. Turkin he laittoivat lämmikkeeksi Pekalle, kun hän oli taas menossa metsästämään. Mutta ennen sitä Pekka hoiti lehmänsä, eläimiänsä ja sitten hän vasta meni takaisin metsästämään. Mutta se sama jättiläinen rymisti puitten takaa ja huusi, missä mun susi on? Pekka oli aivan äimänkäkenä. Sanoi Pekka, maistuisiko kahvi? Ei mä halua mun suden, huusi jättiläinen. Pekka vastasi, tässä sitten. Pekka antoi jättiläiselle pelkän turkin. Ei kun sen toisen, jättiläinen jylisi. Minkä? Pekka sanoi. Ihan sama, sanoi jätti ja sitten se lähti. Jättiläisetkin taitaa joskus vähän kyllästyä tähän menoon. Mutta tuo Juho Jussila kertoi sudenkuopasta tämmöisen asian. Tiesitkö, että kuoppa Linnanvuoren keskellä ei ole mikä tahansa kuoppa, vaan se onkin sudenkuoppa. Jättimäinen sudenkuoppa. Sitä käytettiin jättiläissusien pyydystämiseen. Sudet olivat kiusanneet jo pitkään sääksmäkeläisiä, kunnes joku keksi virittää sudenkuopan. Siinä meni kauan, todella kauan. Kuoppaa kaivettiin koko kylän voimin. Siihen aikaan ei ollut kaivinkoneita tai traktoreita, mutta vihdoin kuoppa saatiin valmiiksi ja sudet hävisivät. Vai hävisivätkö? Kuka tietää? Niitähän metsästettiin enemmänkin. Rauna on kertonut näin. Olipa kerran mies, jolla oli perhe. Mies lähti metsästämään ja matkalla metsään hän näki jättiläisen. Sitten hän meni puun taakse piiloon ja sitten hän meni kotiin. Mies lähti uudestaan metsästämään. Matkalla metsään hän näki saman jättiläisen. Jättiläinen sanoi, missä mun susi? Mies juoksi kotiin peloissa. Se oli varmaan se sama susi, joka oli jo pyydystetty. No ja näitä jättiläisiä tuntui olevan liikkeellä kovastikin. Mooses Ristaniemi kertoo näin Jatulin suuresta jekutuksesta. Ukko oli suuttunut Jatulille, sillä Jatuli oli jekuttanut ukkoa. Siitä hyvästä ukko oli tehnyt suurtulvan ja Jatuli oli hukkua. Tämä kaikki alkoi 30.9.1549, kun Jatuli oli Rapolan Linnanvuorella tekemässä sudenkuoppaa ja sanoi, että olkohon tämä merkkinä viikinkien voittamisesta ja meidän metsästystaidoista, mutta hei, nythän mä keksin, taidanpa mennä vähän härnäämään ukko ylijumalaan.
arvatkaa sä rakkaat lukijat, miten Jatuli jekutti ukkoa. Ja yksi kaksi Jatuli oli härvännyt pömpelin nimeltä Ukko Esto 3000. Oi auhua, nyt me kaikki voimme rauhassa eleskellä, Jatuli sanoi hyppiessään kotipesälleen. Mutta siitäkös ukko suuttui ja suorastaan karjui. Ark! Minä pistän jättitulvan muhaa, ukko keksi. Sitten tuli tulva ja Jatuli oli hukkua. Oho, sen taisinkin jo sanoa. Molempia harmitti heidän tyhmyys, joten he pyysivät toisiltaan anteeksi. Anteeksi, että mä vähän tulistuin. Anteeksi, ukko sanoi. Sitten tuli Jatulin vuoro. Mäkin pyydän anteeksi, sori. Sitten molemmat elelivät onnellisena elämänsä loppuun asti. No, Aleksi Palolammi on kertonut jättiläisistä näin. Oli kaunis päivä. Jättiläiset heittelivät kiveä harjulla. Yksi jättiläinen ei saanut kiveä kiinni ja kivi tömähti menninkäisen jalan päälle. Jättiläiset pelästyivät tapahtunutta ja riensivät menninkäisen luo ja nostivat kiven pois jalan päältä. Jättiläinen kantoi menninkäisen omaan koloon harjun laelle. Seuraavana päivänä jättiläiset heittelivät, mutta tällä kertaa käpyjä. He ottivat menninkäisen mukaan ja heillä oli kivaa yhdessä. No, on hyvä, että noin isot oliot kuin Jatulit ovat oikeastaan pohjimmiltaan tosi kilttejä. No, Isla Räikkönen taas kertoo keijukaisista. Kerran kaksi lasta oli leikkimässä metsässä, kunnes he eksyivät. Ilta alkoi jo hämärtyä, ilmassa alkoi olla glitterillisiä savupilviä. Savupilvet toivat lapsille väsymyksen ennen kuin he nukahtivat. He näkivät keijuja. Herättyään lapset olivat omissa kodeissaan. Hei, tää on ihan tyypillistä, että kun näitä metsän väkeä näkee, niin sitten luuleekin, että onkin nähnyt unta. En tiedä, onkohan näin. No, Emilia Hakalan keijut leikkivät olivat illalla Rapolaharjulla katselemassa maisemia ja auringonlaskuja. Voi niin, ne nauttii keijutkin siitä, käykäähän tekin siellä katsomassa. Emma Ketosen ja Tinja Huovialan keijukaiset käy balettitunneilla. Ne olivat balettitunneilla ja sinne saapui tulen henki, joka sytytti paikan tuleen. Oho. Ukko ylijumala näki sen ja suuttui. Alkoi kauhea myrsky. Ukkoa suututti. Hän paiskoi puita ja metsä oli mennyttä. Hetken kuluttua ukko ei enää jaksanut riehua ja tuli akka ja korjasi metsän sinipiikojen avulla. Kaikki oli taas hyvin, paitsi että ukon ja tulen hengen piti jutella. He saivat sovittua ja tulen henki jäi asumaan metsään. Tämmöiset riidat on hyvä sopia heti paikan päälle, ettei ne jää painamaan mieltä. No, Eetu Hakala on kirjoittanut peikoista. Oho, tää oli hassu juttu. Oli peikko, joka kävi ryöstämään taloa ja hän onnistuikin. Mutta poliisit lähtivät perään. Mutta peikko eksytti poliisit. Hän meni linnunpönttöön piiloon, koska hänellä ei ollut kotia. Ja niinpä hän asui puussa. Olipa sovella peikko, mutta aika harvinaista, että poliisit joutuu puuttumaan peikkojen touhuun. No, vielä on Matilda Keinäsen peikkojuttu. Oli peikko, joka oli tosi ruma ja sillä oli takkuinen tukka ja peikko halusi jekuttaa ukkosen jumalaa. Peikko teki jekun ja jekku oli ukkosen jumala herätys, kun hän nukkuu. Ja siitä ukko suuttui ja ukkosen aloitti ja peikko kärähti. Sen pituinen se. Voi, näitä tarinoita oli niin paljon ja niitä oli niin mukava lukea, mutta niitä voisi vielä kirjoitella lisää. Sinähän voit kirjoittaa oman tarinasi näistä metsänväestä ja Rapolan sattumuksista. Tavataan taas. Hei hei!